Ei tarvii nauraa, sieltä on tullut seuraava haastaja. Vedetään muutama harjoittelu lämmöllä. Hei! Tää on pikkaita koilla. Tää oli sitä vasta yli. Turppattiin ei selitettyä. Noniin. No miksi et sä seuraa saa? Tuomari sanoi, että meni vittu vähän uros. Vielä hyvä. Sillä puolella. Oliko? Se oli, se jäi sillä puolella. Ja tuolla. No niin, on tuolla. Ei, toi oli väärä. Täältä se syötetään, tälleen näin. Tää ei oo laito. Oho! Ulkona! Ulkona! Vähän ulkona jo. Otetaan uusi. Haetaan kohta uudestaan. Näin on. Otetaan muutama lämmittelyn lyötti, että päästään liikkeelle. Meni vitu. Sisällä. Täytyy myöntää, että aika lähellä. Kumpi selkki se oli? Tää oli mun oma. Toinen tulla. Ei riippa tolleen, se lyöttiin sulkaa, eikä verkokon. Ajo. Verkokon. No niin, anna palaa.